Minun nimi on Taneli Tenhunen ja pelaan ammatikseni pyörätuolitennistä. Asustelen täällä Kuopiossa ja olen lähtöisin tuolta Vellon kotikulmilta eli Kiuruvedeltä. Ja arki on sellaista, että normaalisti ollaan 20-25 viikkoa vuodessa ulkomailla kisailemassa ja loppuaika reenaillaan sitten täällä kotona Kuopiossa. Ja tällä hetkellä tennisuralla ja ammattilaisurheilijauralla eletään semmoista niin sanottua toista vaihetta oikeastaan, että ura loppui ensimmäisen kerran 2011, kun sairastuin vakavasti munuaisen vajaatoimintaan ja jouduin käymään 3 vuotta dialyysissä ja 2014 sitten sain uuden munuaisen ja 2016 tein comebackin pelikentille ja sillä tiellä ollaan edelleen. Tavoitteena tällä hetkellä toki on paralympialaiset, jotka nyt siirty vuodella vuoteen 2021, eli ura jatkuu nyt ainakin sellaiset 1,5 vuotta vielä ja sen jälkeen sitten täytyy punnita uudestaan, että vieläkö pelihaluja ja matkustushaluja riittää, mutta tämä projekti mennään täysillä loppuun asti. Vello on ollut nyt mukana tukemassa mua ja matkaa kohti paralympialaisia niin tämän vuoden ja olen saanut paljon apua siitä muun muassa tämmöisessä kausiflunssien muiden ehkäisyssä ja sen verran vähän aikaa vasta käyttänyt, että kokemukset siitä, että kuinka tämmöisen hengityselimistön ja muiden vahvistamiseen kuinka se niihin vaikuttaa, niin on vielä niin sanotusti työ alla, mutta esimerkiksi tämmöiset allergia- ja flunssaoireiden ehkäisemiseen on ollut kyllä tosi iso apu tuossa kevään siitepölyaikana esimerkiksi.